Nyt ollaan jännän äärellä. Okei, tunsin jalalla, kun nyt meinas pettää. Vittu, se oli syvempää mitä mä luulin. Ei se pitää. Miten se vittu noin syvää on? Ei tää ookaan kivaa enää. Ei tää oo kivaa enää. Tossa ihan vähän matka pääs. Ihan matalaa. Sit mukaan noin heti. Ei tää oo kivaa. Ei tää ookaan enää kivaa. Mut on kyllä aika hitto, kun olisi tosi pitkät kumpparit, niin vois... Toi oli just semmoista täydellinen jää, että ritisee ja rätisee. Pitäisikö vielä leikki vähän? Leikitään nyt, kun aloitettiin. Mennään vähän matalemmalle. Apua! Onkohan tää hyvä juttu nyt? Ei. Apua! Luukku numero! Mä oon lihonnut varmaan, kun ei kestä. Tulee koko ajan vettäkin vielä painoa, tulee lisää koko ajan. Just kesti. Muistakaa, ei missään ole nimessä. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä saa mennä.